Heipä hei, minun nimi... No, hola! Minun nimeni on Jonttu Loksi ja... Tervetuloa uuteen pari... Ja en mä tiedä, miksi mä sanoin vanhan aloituksen nimi. No niin, nyt se on aika avata synttärilahjat ja katsotaan, mitä sieltä tulee. Varoitus, joulupaperia on, koska äiti ei jaksanut käydä hakemassa mitään muuta paperi, niin joulupaperi hän pisti sitten. Katsotaan. Mä miettisin kovasti, millä mä tekisin puhelimella tai niinku ensiesitysvideo eli kameralla. No siihen tulokseen tuli, että mä teen ensiesitykseksi niinku viime vuonnakin. Tästä lähtee eka lahja. Eivistöön! Saattaa olla niin jo. T-paita on aina itänsä. On sekin tätti. Sitten tämä. Iso. Oi, oi. Oi, oi. JBL Extreme 1. Nyt mun ei tarvi käyttää tota kakkaa, koska mulla on nyt JBL, kunnon JBL. Miten mä tämän nyt avaan? Joo, no joo.
Ja varma ohjekirja. Lisää johtoja. Joku virkajohto. Tässä on se kauneus. Jessosta painata. Tässä on se mun kauneus. Tällä sitten meikä jatkaa popittelua. Toi vanha sajara pois mun elämästä. Tämmönen pohjalla. Tässä on se, millä voi sitten kantaa. Mä luulin, että ei ole, mutta on niin sitten. Joo. Tää video alkaa olemaan pikkuin ja tässä. Se on sitten seuraava sitarivideo-blogin varmaankin. Se on sitten heippa, moi!